Nyt mulla on siellä yksi kamerateline pitkällä aatossakin tästä voi sitten snowdogin kun ajaa sisseni. Joo, tuli tuossa kaapassa käytyä ja tuota pitää nyt lähteä vie pahvia tuohon pahvinkeräykseen ja sitten lähteä kotiin päälle tästä niin ajelemaan, vähän körryttelemään. Lähdetään köryttämään vaan. No minnekä se aato on tuolta menössä vittu? En tunnu tietävä itekkä. Itekkä et tunnu tietävä, että mihin hän on menössä. Tästä ne hyttiin johonkin tuo kamerateline laittoi tällekin kameralle, niin tälle Ismolle, niin tuota, ei kun Osmolla. Mikäs paku siellä on? Renaultti, ei hyvää päivää. Renaultin paku, se saattaisi olla aikaa tuota, no en tiedä. Vaikkei sitä sanoa, kun ei ole kokemusta. Itse en kyllä tuomise sinällään mitään aattota ennen kuin itse on. Eipä sitä voi oikein tuomita, että ranskalaisilla nyt ei ole tullut kuin niillä pösöillä ajettu, mutta ei pakuilla. Ei ole pakuilla tullut, niin ei osaa. Ei voi ranskalaisiakaan tuomita. Sitten pelkästään sen takia, että se, minusta sen takia on niin hölmöä tuomita joku aatto, että kun joku muu on sanonut. Esimerkiksi vaikka se nyt se minun entinen aata, niin en minä voinut sitä tuomita sen takia, että jollain muulla on DSG-loota hajonnut ja joillain muilla on, että minun kokemus oli DSG-vaihteisosta hyvää. Melkein 10 000 kilometriä pistin menemmän, niin ei mitään ongelmia. Ja uusi ostaja kanssa sanoi, että tämä toimii. Testas aaton tietenkin niin ennenkä sanoi, että moitteettomasti toimii ja oli tyytyväinen oikein kuule. Käteiltiin siinä ja se oli tyytyväinen mitä oli ja sanoi, että eihän olisi tähän rahaa suonuttu kuule parempata aattoa. Ei sitä saatanan runkut, täältä tulee ransit vittu. Vituun näkymättömät runkut yritti olla tiellä, saatana. Kuka siellä on? Näkymättömiä vihollisia täällä on. Ei sitä nyt jumalauta, tätä tulee ransitti nytten. Vittu. Tästä hurrautetaan pihaa, sillähän se rysleri on. Vittu ryslerin romu saata. Rysleri, mutta tuosta kurrautettiin kuule pihaa ja ei muuta kuin hölökytää kölökytää.